Tervetuloa Sisunautin mallivastauskurssille. Eli me käytetään Sisunautti Valtameressä kirjaa ja nyt tällä kertaa meillä on kuudes kappale, kappale kuusi, työ ja koulutus. Jos sulla on kirja, niin se alkaa sivulta 61. Ja nyt jatketaan. Raisan kanssa oli tiistaina työ- ja koulutusteema ja nyt meillä tänään on, katsotaanpas mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että ainakin voidaan katsoa vähän reagointia ja kertomista tällä kertaa. Ja toi reagointi on sellainen nopea tehtävä ja nyt ajattelin, että tällä viikolla tehdäänkin sarjoissa, eli me edetään aika nopeasti ja jos meillä on kolme opiskelijaa paikalla, niin sitten me voidaan hyvin jakaa nämä tilanteet tältä kolmeen osaan. Ja kukas teistä haluaisi aloittaa? Nyt ei edes tarvitse katsoa näitä kysymyksiä, vaan vain antaa flown viedä. Mä tarvitsen yhden teistä, joka starttaa. Mä annan sitten lisää ohjeita. Kuka voisi olla ensimmäinen? Tehdään tämä myöskin vähän tällaisena lämmittelytehtävänä. No mä voin aloittaa. Joo, okei. Okay. Sä saat, Igor, kolme ensimmäistä ja tutustu tilanteeseen yksi. Joo, okei. Tutustunut. Okei, sä olit nopea. Sen verran saat vielä ajatella, että mä laitan vähän isomman fontin, että kaikki näkevät paremmin. Mut sitten aloitetaan. Aloita ja saat 25 sekuntia aikaa puhua. 25. Okei, hyvä. Aloita puhuminen, ole hyvä. No moi Boris, hyvä huomenta. Voi anteeksi, että pyydän, mutta olen myöhässä vähän, koska mun pojalla koulussa terveystarkastus ja siksi minä myöhässä vähän. Voisitko ottaa asiakirjat mun pöydästä ja antaa ne. Kiitos. Kiitos. Joo. Tutustu tilanteeseen kaksi. Okei. Hyvä. Ja otetaan Lena tuolta mukaan vielä. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Moi Maria, anteeksi, mulla on pieni ongelma, mun tietokone on jumissa. Voitko sanoa, mitä voisin tehdä tässä tilanteessa? Varmaan me voimme soittaa tietokoneen palveluun. Kiitos, joo, hyvä. Kiitos ja tutustu tilanteeseen kolme. Okei. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Hei, Maria, mitä onko sulla joku suunnitelma työpäivän jälkeen? Varmaan me voimme mennä baariin, koska mulla on tänään syntymäpäivä ja me voimme juhlia vähän. Hyvä, kiitos. Ja se riittää. Nyt pieni hetki, niin mä kirjoitan. Varmaan voitaisiin mennä baariin työpäivän jälkeen. Ja sanoit sä, että voitaisiin juhlia vähän tai juhlistaa. Juhlitas. No.
Joo, Joo. juhlitetta. Joo. Voitaisiin juhlistaa mun synttäreitä. Sä sanoit, että mulla on syntymäpäivä tänään ja voitaisiin juhlistaa mun synttäreitä tänään. Mä vähän kirjoitan eri tavalla, mutta se idea tulee tuolla about näin. Joo, hyvä, kiitos. No Kiitos. sitten, olisiko Maria, oot sä seuraava? Joo. Joo. Ja Lena, tervetuloa mukaan. Me tehdään nyt tällaisia nopeita sarjoja, niin mä otan sinut mukaan kohta. Joo, Maria, tutustu tilanteeseen 4. Oletko valmis? Joo, valmis. Aloita puhuminen. Nyt ole hyvä. Joo. Voi anteeksi, minä unohdin, mitä kello on, koska minulla on tärkeä asia vieras asiakkaiden kanssa, ja olen pahoillani, että haita sinua, ja nyt minä menen kotiin. Kiitos. Kiitos. Meni vähän yli aikaa. Tutustu tilanteeseen 5. Aha, joo. Joo, valmis. Okei. Moi, olen Maria. Olen sinun työkaveri ja minä voin nauttia sinulle tärkeä paikat toimistossa. Ja jos haluaisit, me voimme mennä kahvilaan yhdessä. Ja ole rohkea pyytää apua minua, Oi, oi, jos sinun anteeksi. tarvitset. Oh, joo, anteeksi. Minä en huomannut. Joo, tutustu vielä tilanteeseen 6. Joo, olen valmis. Hyvä, aloita, ole hyvä. Moi Anna, muistaakseni, että ensi viikolla sinulla on syntymäpäivä, ja minä haluaisin kysyä sinulta, miten sinä suunnitella juhlia sen tapahtuminen. Kiitos. Hyvä. Joo. Miten sä suunnittelet juhlia niitä? Syntymäpäiviä. Miten sä suunnittelet juhlia niitä? Joo. Se riittää. Joo. Tuolla tosiaan mä kirjoitin niin nopeasti, niin en huomannut stoppata sinua aina ajoissa, mutta sä ehdit hyvin sanoa tärkeät asiat. Kyllä. Tarkistetaan, sieltä tulee meille vielä Marina ja Alexander. Otetaan heidät mukaan tänne. No sitten, olisiko Fosia seuraava? Onko ok? Joo, ja tervetuloa Marina ja Alexander myös mukaan. Moikka. Moikka. Me tehdään tällaisia sarjoja, nopeita sarjoja nyt, niin mä otan teidät hetken kuluttua mukaan. Mutta Fosia, Joo. tutustu tilanteeseen 7. Joo, mutta uurita. Okei, oletko valmis? Joo. Aloita, ole hyvä. Moi. Mä halusin kuunnellin. Tänään on uusi projekti ja tämä on kiinnostava, koska tämä projekti on lähellä minun oma-alan tutkintoa. Kiitos, Voisitko kiitos. sanoa
Joo. Tutustu tilanteeseen 8. Joo. Oletko valmis? Joo. Aloita, ole hyvä. Moi. Maksut, tänään on minulla on yllätystehtävä on työpaikalle ja mä tulin myöhässä, vähän myöhässä illalla. Mä sanoin sinulle ja ilmoita sinua. Kiitos. Kiitos. Sekin meni vähän ekstra, vähän pidemmälle, mutta ei haittaa. Vielä yksi. Tutustu tilanteeseen 1. Tämä ensimmäinen. Joo. Joo. Oletko valmis? Ole hyvä. Joo. Moi, Anna. Mä olen vähän myöhässä ja koska minun bussi on puuttu ja mä tulen kävelin. Minun pyytäessä on tehtävän viikkoa ja se on antaa Marille. Kiitos. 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 Se meni aika hyvin aikaan. Joo, eli pyydän tekemään tämän tehtävän ja antamaan Marille, niinkö? Oliko näin? Joo. Joo, okei, selvä, hyvä, kiitos. No sitten mä luulen, että Lena, sä tulit mukaan seuraavaksi, niin haluatko jatkaa tästä? Joo, haluan. Joo. Eli tehdään sarjoja ja sä saat myös 3 situaatiota aika nopeasti. Eli sun täytyy vaihtaa mood 3 tilanteeseen. Tutustu tilanteeseen 2. Joo. Okei. Aloita, ole hyvä. Moi, minun tulostimeni ei toimi. Voitko sinä auttaa minua? Tai voitko sinä sanoa, missä paperi on tai missä? Kiitos. Joo, missä paperit on tai missä joku toinen asia on. Lena, tutustu tilanteeseen 3. Okei. Okei, aloita, ole hyvä. Moikka. Haluatko sinä mennä kahville työpäivän jälkeen minun kanssa? Me voimme mennä suosikki kahvilleni, jos haluat. Heitä minua ääniviestit. Kiitos. Tutustu tilanteeseen 4. Okay. Joo, okei. Okei. Aloita puhuminen, ole hyvä. Moi, minun täytyi jäädä työpaikalle, koska minulla oli tosi paljon ylitöitä ja tiedän, että kello on tosi myöhään, mutta minun esimies tietää sitä ja se on ok. Kiitos. Hyvä. Mun esimies tietää siitä ja me laitetaan tähän vaikka asia on.
kunnossa. Se on ok, on ihan hyvä, mutta ehkä voi varioida sitä vähän, koska se kertoo myös sun sanavarastosta. Tossa, ootko sä Lena kuullut, kun sä sanoit, että heitä mulle ääniviesti vai käytitkö, tarkoititko käyttää Heitä. sanaa heittää? Joo. No, mutta minä, mitä minä voin käyttää? Sä voisit ehkä sanoa lähetä tai sitten toi heittää on ehkä vähän epätavallinen tässä. Mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Ja voi Okei, olla, että joku sanookin niin, jolla, Okei, mutta lähetään, joo. joo, se on ehkä Kiitos. turvallisempi, turvallisempi siinä. Joo, okei, hyvä. Kiitos paljon, Lena. No sitten, mä luulen, Marina tuli ehkä seuraavaksi. Olikohan näin? Joo. Joo, hyvä. Otatko sinä myös nopeat tilanteet? Eli sun pitäisi tutustua tilanne 5, 6 ja 7. Eli tutustu tilanteeseen 5. Valmis. Selvä. Aloita, ole hyvä. Moi Paula. Meidän yhdessä lounaalle. Työskentelemme saman projektin parissa. Olisi kiva, jos me tutustuimme paremmin. Hyvä, kiitos. Tutustu tilanteeseen 6. Valmis. Ei valmis. Aloita, ole hyvä. Hei Joni, minä kuulet, että sinulla on syntymäpäivä huomenna. Miten haluaa pitää juhlat? Voitko saada lahjaksi? Kiitos. Ja vielä yksi tutustu tilanteeseen 7. Ootko valmis? Valmis. Joo, aloita, ole hyvä. Päivä. Minä kuulen, että uuden projekti on tosi mielenkiintoinen ja se kiinnostunut minua. Voisitko työskentele kaverin kanssa. Joo. Voisitko tehdä sitä yhdessä? Tai Tehdä sitten. voisitko työskennellä kaverin kanssa? Se on ihan ok, mutta se on ehkä vähän, se jää vähän epäselväksi, että sä haluat tehdä työtä Selvä. just mun kanssa. Joo. Kiitos. Okei, hyvä. Kiitos. Ja sitten me saatiin vielä Alexander sinut mukaan. Haluatko Joo, ottaa? kyllä. No niin, mahtavaa. Ehditkö katsoa jo vähän? Ehdin, kyllä. Joo, no sitten saat tilanteen 8, eli aloita puhuminen nyt, ole hyvä. No hei vaan, mulla vielä touhuja jäi tekemättä ja pari juttua kesken. Eli jään vielä töihin, no ainakin 2 tuntia. Mä soitan uudestaan, kun pääsen töistä. Kiitos. Joo. Ja tutustu, nyt täytyy vähän siirtää tuota, tutustu tilanteeseen 1.
Joo, olen valmis. Ootas, mä laitan tähän. Mä laitan tuohon, niin mä muistan kirjoittaa sen myöhemmin. Joo, aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Moi, olen nukkunut pommin ja en pääse juuri nyt. Se matka varmaan kestää 20 minuuttia. Voit laittaa uunit päälle. Anteeksi. Kiitos. Ja tutustu tilanteeseen kaksi. Okei. Avaa. Okei. Aloita, ole hyvä. Hei Jooni, se pesukone ei toimi kunnolla. Oliko se ongelma ilmestynyt jo? Oliko se näin eilen? Se ei edes halua käynnistyä. Voitko tulla Kiitos. korjaamaan tai ainakin katsoa? Joo. Voitko tulla korjaamaan sen tai ainakin katsomaan? Sä et olisi ehtinyt ihan kaikkea sanoa. Ja muistakaa, että tämä voi olla joskus jopa 20 sekuntia, eli sun täytyy oikeasti puhua se aika heti mennä itse asiaan. Hyvä. Kiitos, Alexander, myös. Kiitos. Kysyinhän mä nyt kaikilta, saivatko kaikki puhua? Mun mielestä kyllä. Joo, hyvä. Miltä tuntui puhua nopeasti ja sarjassa? Oliko se enemmän vai vähemmän stressaavaa kuin että saat vähän enemmän ajatella? Normaali. Joo. Luulen, että hyödyllinen kokemus. Joo. Normaalisti te saatte vähän enemmän aikaa ajatella, mutta sitten testissä näitä tulee tosiaan monta. Niitä tulee 6 tai 7 sarjoissa ja siinä on aina ehkä 10 sekuntia aikaa katsoa sitä seuraavaa. Että Työelämässä on yleensä näin, että ei ole aikaa miettimään ja pitää niin kuin spontaanisti puhua joo. heti. Joo, just näin. Ja siksi mä en oikeastaan tätä tehtävätyyppiä en suosittele edes, että luet aikaisemmin näitä kysymyksiä, vaan yritä. Se on juuri sitä, että se testaa sitä nopeaa reagointitaitoa, mutta tosi hyvin meni, tosi hyvät relevantit vastaukset. Mulla varmasti jäi tänne jotain virheitä, kun mä kirjoitan nopeasti, mutta tämän oppitunnin jälkeen korjaan ja tarkistan ja sitten mä laitan videon alle nämä mallivastaukset, jotka te annoitte. Voi olla, että merkitsen sinne jotain tarkistuksia tai ideoita, miten sitä voisi vielä parantaa. Mutta tosi hyvät oli. No sitten mä lupasin, että tänään katsotaan vähän myös kertomista ja laitetaan toi vähän pienemmäksi, niin se mahtuu kokonaan tähän teille. Te voitte nähdä nämä kaikki 4 samaan aikaan. Eli siellä on meidän kertomisen tehtävät. Ja tiistaina Raisan kanssa katsoitte mielipidettä, nyt kertomista. Sanokaa mulle ennen kuin aloitetaan, että miten ymmärrätte, mikä on erilaista, kun sä puhut kertomisen tehtävää ja mikä on erilaista, kun sä teet mielipidettä? Miksi on 2 erilaista tehtävätyyppiä? Kertomisessa on enemmän aika, vähentää aika. Aika on pienempi, Joo. joo, eli 1,5. Ja kun, jo, mi, kun mielipidessä sinun täytyy kertoa sinun mieli, onko sinä samaa mieltä tai eri mieltä ja miksi, mutta kertominen se vain kuvalliminen. Joo, se on story.
Ja se voi olla just kuvaileminen tai sitten joku tarina tai joku sellainen. Mä ajattelen, että se on vähän semmoinen lämmittelytehtävä. Kielitestissä se on se, ainakin jos ykitestiin olette menossa, niin se on siellä se ensimmäinen tehtävä. Ja normaalisti teillä ei ole siinä vaihtoehtoja, vaan siellä on vain yksi, mistä sä kerrot. Se voi olla joku teema. Nyt tänään meillä on työ- ja koulutusteemasta, mutta siellä voi olla joku muukin 7 tai 8, miten se sitten on kategoriat jaettu siellä. Niin. Tänään, kun me harjoitellaan, sä saat valita yhden näistä ja saat samalla tavalla 1,5 minuuttia aikaa. Ja voit vähän aikaa ajatella, nyt kun teitä on monta tässä, niin osa teistä saa ajatella enemmän, mutta se, joka aloittaa, niin hän on ehkä siinä realistisemmassa tilanteessa, eli ei ole sitä valmisteluaikaa niin paljon. Mutta ihan kuka vaan on valmis ensimmäisenä, niin voit aloittaa ja tehdään niin monta kuin ehditään. Eli kuka vaan voi puhua. Ehkä sellaisia vinkkejä tässä on, että kun täällä on nämä apukysymykset, kun tämä on puhumisen testi, puhumisen tehtävä, niin nämä ovat apukysymyksiä sinulle. Sun ei ole pakko vastata näihin kaikkiin kysymyksiin, vaan sun on varmaan hyvä tehdä vähän ranskalaisilla viivoilla tai tehdä mindmap tai joku ennen kuin sä valmistaudut puhumiseen. Ja jos täällä on jotakin sanoja, niin älä ainakaan lue tätä kysymystä täällä, koska sulla menee kaikki aika siihen. Yritä sanoa kaikki se, mitä sä sanot omilla sanoilla, on arvokasta. Ja siitä sä saat pisteet. Mutta jos sä toistat jotakin, mitä tällä kysymyksessä on, niin se ei anna sinulle mitään lisäarvoa. Eli voi, joskus on pakko käyttää vähän samoja sanoja, mitä täällä tehtävässä, mutta se on tärkeää, se sinun oma osuus siinä sun puheenvuorossa. Jokos joku olisi valmis. Voi hetken aikaa vielä miettiä, mutta mä ehkä. Okei, Fosia, oletko Joo. valmis? Joo. Mistä sä? Mä valitsin B. Joo, okei. Ja mä laitan, tää nyt vähän ehkä peittää jotakin tuolla, mutta mä ajattelen, että se voi olla kuitenkin ihan hyvä, että näet tämän. Laitetaan toi pikkusen alemmas, niin ehkä näette sieltä enemmän. Joo. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Minun kaveri on Aziz ja hän on nainen ja hän nauta tosi kaunis ja hänellä on pitkä hykset ja hän on pitempi kuin minun ja mä tutustumaan hänen kanssa en minun työpaikassa lukiossa ja hän on opettaja ja hän on englantia opettaja ja minä olen kemian opettaja ja me istumaan yhdessä samassa huoneessa ja hän on tosi iloinen nainen ja hän auttaa minua joka päivä ja hän on ystävällinen ja hänen persona on tosi
mikä se on, rahullinen ja luotettava. Ja hänellä on perhe. Kiitos. Eli tähän asti 1,5 minuuttia. Hänen mä kirjoitan loppuun tämän. Hänen persona on tosi rauhallinen ja luotettava. Ja sit sä voisit, jos sulla olisi aikaa vielä kertoa perheestä tai muusta, mutta nyt ei ole. Joo. Kiitos. Kiitos. Mä tarkistan pahimmat jutut ja oliko tässä jotakin. Niin, oliko, tutustuin häneen mun työpaikalla lukiossa, onko se lukiossa? Joo. Joo. Ja Hän on lukion opettaja, englantia opettaja. Joo, ja sä olet kemian opettaja. Mä kirjoitin puhekielellä enkun opettaja. Tämäkin voisi olla kemman opettaja, kemian opettaja. Joo. Joo, hyvä. Kiitos. Kuka jatkaa? Voi kuitenkin. Joo, Marina, mistä sä haluat puhua? Hyvä tuo paikka. Joo, sitten mä voin laskea tätä vähän alemmas, niin näette. Toi aina pitäisi olla vähän enemmän tilaa täällä. Laitetaan se tuohon. Joo, aloita puhuminen, ole hyvä. Hyvä työpaikka on, jossa on mukavaa ja turvallista. Hyvässä työpaikassa saa olla välillä huonoja päiviä ja sielussa myös tehdä virheitä. Hyvässä työpaikassa hyvä työyhteisö pomo luota työntekijöihin ja eikä puhu selän takana. Joo, ja eikä puhu selän takana. On tärkeää, jos palkka tarpeeksi. Ja voin pärjätä kaikissa ongelmissa. Hyvä tuo paikka on hyvä tuo paikka, jossa voin ei kehittyä. Kiitos. Joo, eli sä puhuit muuten tuossa alussa aika nopeasti, että sä olisit voinut ehkä vähän rauhallisemmin aloittaa. Et mä luulen, että tämä oli aika tällainen kompakti puheenvuoro. Katsotaan, hyvä työpaikka on sellainen, jossa on mukavaa ja turvallista. Mä en ihan joka sanaa tuossa alussa edes ehtinyt kirjoittaa, vaan mä vähän nopeammin tein sen. Tein ehkä vähän lyhyempiä lauseita. Siellä on hyvä työyhteisö. Pomo luottaa työntekijöihin eikä puhu selän takana. Hienoja lauseita ja fraaseja ja myös asiat on tosi tärkeitä. Oikein. Joo. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Kuka on seuraava? Katson tuolta nimilistasta, aukeaako jonkun mikrofoni, niin mä sanon sitten. Mä voin Joo, sopii hyvin. Alexander, mikä on? Kokeilla. Eli se vaihtoehto A, joo, eli suomalainen työkulttuuri. Joo, se on hyvä. Sitä meillä ei vielä ollutkaan, niin saadaan siitä yksi esimerkki myös. Joo. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Joo, mä haluaisin vertaa suomalaista työkulttuuri Venäjän työkulttuuriin.
ja mä huomasin, että Suomessa arvioidaan itsenäisyyttä ja luottamusta. Yleensä työntekijöiltä odotetaan oma aloitteisuutta ja arvioidaan työpaikan, missä saa organisoida omaa työtä itse. Ja toisaalta Venäjän työkulttuurissa on aika kova hierarkia ja päätöksenteko tapahtuu ylhäältä alas. Kuten suomalaisessa kulttuurissa se kommunikaatio on suoraa ja avointa, ja kuten Venäjällä se kommunikaatio voi olla vähän monimutkaisempaa. Sitten, no, Suomessa myös arvostetaan tasapainoa ja esimerkiksi työn ja vapaa-ajan välillä, ja Venäjällä ei se näin. No ehkä sinäpä se. Hyvä, kiitos. Ja menikin tuossa jo muutama sekunti. Sä puhuit myös niin sujuvasti, että mä en ehtinyt kokonaisia lauseita kirjoittaa, mutta mä kirjoitin avainsanat ja mä kirjoitan myöhemmin tuohon lauseet ympärille. Eli se oli hyvin sujuva ja nopeasti pystyit kertomaan kaikki asiat ja oikein hyviä lauseita oli siellä, vaikka mä en ehtinyt kirjoittaa. Joo, kiitos. Ootas, mä palaan vielä tänne. Eli joo, täällä oli. Eli itsensäsi avaintaito ja itsenäisyys, luottamus ja työntekijältä odotetaan oma-aloitteisuutta. Tossa mä en ollut ihan varma, tarkoititko sä aina sanaa arvostaa? Arvostaa. Eli se on Kyllä, arvokas. eli arvo ja verbi arvostaa. Kyllä, joo, hyvä. Sitten mä ymmärsin sen oikein. Ja on aika kova hierarkia, päätöksenteko tapahtuu ylhäältä alas, eli siellä on tällaisia idiomaattisia lauseita myös, suora, avoin kommunikaatio, ja sitten on vielä tasapainotyön ja vapaa-ajan välillä. Oikein hienoja fraaseja. Mä saan siitä, kun mä kirjoittelen sen rauhassa, niin, mutta en käytä teidän aikaa siihen kirjoittamiseen, vaan otetaan vielä lisää puheenvuoroja. Kiitos, Aleksan. Onko kukas vois? Lena on seuraava. Joo. Joo, haluan kertoa hyvästä työpaikasta. Joo, hyvä. Joo. Odota ihan pieni, odota pieni hetki. Mä laitan vähän meille tilaa, että mä pääsen tuolta kirjoittamaan. Niin aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Minun mielestäni on tärkeää, että työpaikalla on riittävästi tilaa. Sen pitäisi olla myös siisti ja valoisa. Mitä tulee työkavereihin, me olemme kaikki erilaisia, mutta on hyvä, jos me kunnioitamme toisiamme. Ja sitten me jaamme helposti ideoita projektista. Ja nyt pomolla pitäisi olla selkeä näkemys, mitä pitää tehdä ja kuka työntekijä voi olla tehtävän paremmin tai parhaiten työntekijöiden pitää olla tyytyväisiä palkkaan, ja muuten voi tapahtua lakko. Minusta turvallisuus ja organisaatio tekevät työpaikasta hyvän. Ja
Joo, olen sitä mieltä, että se on tärkein. Hyvä, kiitos. Mä voin kirjoittaa tuon viimeisen lauseen vielä, että se on tärkeintä työpaikalla. Joo, hyvä. Katsotaan, että tuliko mulle jotain kysyttävää sinulle vielä. On riittävästi, tarkoitatko sä tässä riittävästi fyysistä tilaa? Joo. Joo, koska se voi olla myös henkinen tila. Eli se Mm-hmm. voi olla psykologinen tila myös, mutta tässä ihan konkreettinen. Joo. Ja silloin se menee myös loogisesti. On hyvä, että kunnioitamme toisiamme ja jaamme ideoita projekteista. Pomolla pitäisi olla selkeä näkemys. Toi on erittäin hyvä sana ja tämä on myös tällaista vähän spesifiä sanavarastoa jo. Mitä pitää tehdä ja kuka voi tehdä parhaiten. Ja turvallisuus ja organisaatiotekijät. Organisaatio vai järjestys, voisimme sanoa, minusta organisaatio. Joo, jos sä tarkoitat sitä, että semmoinen niin kuin hyvä järjestys, hyvä systeemi. Ei se ollut millään tavalla, se kuulosti ihan hyvältä myös, kun sä sanoit, että organisaatio, mutta se on ehkä vähän laajempi käsitys, koska se sisältää myöskin sitten sen organisaation politiikan ja kaikki, mutta hyvä järjestys tekevät työpaikasta hyvän. Turvallisuus on jo abstrakti, eli se nostaa myös sitä sun puheenvuoron merkitystä. Hyvä, okei. Saadaanko vielä lisää? Kuka voisi kertoa? Onko Marina, onko sulla ajatus? Marina tai Maria. Minä Joo, onko? kerroin hyvästä Sinä kerroit jo. työpaikasta. Sinä kerroit jo. Niin kerroitkin. Oliko se Maria sitten, joka ei ole vielä? Joo, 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 minä uudet. Maria ei ole puhunut. Joo, joo, Joo. joo, minä uudetan. Se hyvä työpaikka. Joo. Joo. Okei. Luen, että hyvä paikka on sellainen, että sopii työntekijälle ja siellä on hyviä työoloja ja on hyvä, jos työkaverit olisivat ystävällisiä, rehellisiä ja ahkeroita. Paras esihenkilö on Taman, joka voi auttaa, jos työtehtävä etenee nopeasti tai vaikeasti. Ja myös on tärkeää, että esihenkilö on ystävällinen. Luin, että hyvällä työpaikalla on ystävällinen ilmapiiri tai hyvä ilmapiiri ja monta mahdollisuutta työntekijöiden kehittämisen varten. Ja no, luin, että palkka riippuu ammatista tai ammattialalta. Joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Mä laitan sen vielä. Palkka riippuu ammatista tai ammattialasta. Molemmat on ok. Joo, oikein. Oikein hienoa. Mä kirjoitin tähän kehitysmahdollisuuksista, eli onko kuinka paljon on mahdollista kehittyä, niin Joo. kehitysmahdollisuuksia, niin sen voi sanoa näinkin pitkällä sanalla, mutta voi sanoa myös hyvä ilmapiiri ja onko
mahdollisuuksia kehittyä. Voi olla näinkin. Mikä on helpompi tapa sanoa? Joo. Oikein hieno vastaus myös tämä, eli se oli tuo C. Mä tarkistan vielä, onko tässä hyvät työolot. Esihenkilö voi auttaa, jos työtehtävät ovat vaikeita tai sä sanoit jonkun toisenkin sanan siinä, mutta mä en muista enää. Ystävällinen ilmapiiri ja kehitysmahdollisuus. Joo, mahtavaa. Tässä saimme mallivastaukset ja sanoisin, että mennään oikein hyvin siellä keskitasolla, eli oikein vahvoja vastauksia. On ilo kuulla teidän puhumista. Nyt meillä olisi ihan pikkuhetki vielä aikaa ja tässä työ- ja koulutusteemassa on monta dialogia, niin me voitaisiin ehkä ottaa yksi näistä dialogeista vielä tähän lopuksi. Ja me voitaisiin tehdä se sillä tavalla, että mä laitan tämän niin, että näkyy kaikki puheenvuorot näin. Se taitaa näkyä teille. Tehdään se sillä tavalla, että otetaan täältä myös äänitiedosto. Ja nyt voitte vähän katsella tätä dialogia ja kuka haluaisi kokeilla, niin saa vielä yhden ekstra tehtävän tästä. Mä haen ton työ ja koulutus, se löytyy täältä. Ja dialogi yksi. Niin. Kuka haluaisi kokeilla tätä dialogia? Ollaan kahvihuoneessa ja täällä keskustellaan ehkä jostakin ajankohtaisesta aiheesta. Mä voin kokeilla. Joo. Ootko Alexander tehnyt aikaisemmin tällaisia dialogityyppisiä tehtäviä? Ei, ei, Joo. ei ole, mutta mä näin näitä YouTubesta, miten se tapahtuu. No niin, sit sulla on idea, miten tämä menee. Kyllä. Eli tuolta sä näet aina, kuinka monta sekuntia sulla on puheaikaa. Ja sit jos joku teistä itse harjoittelee, niin täältä löytyy. Jos teillä on tässä Sisunautti-kirjassa ei ole QR-koodia, mutta ai niin, mehän ollaan Sisunautti-kirjassa, niin ne löytyy vähän helpommin täältä. Mä voin vielä näyttää, miten ne dialogit löytyy täältä. Eli tuolla oli se oikea. Ja tässä on vain kolme dialogia, niin me voidaan aloittaa sieltä. Eli sä voit aloittaa. Työkaveri puhuu ensin. Huomenta. Otatko kupin kahvia? Mä just keitin. No, huomenta. Otan mielelläni. Ehditkö lukea aamun Hesarin? Joo, kyllä. Tänään ehdin lukea. Mitäs siellä? Mistä kirjoitetaan? Siinä oli artikkeli suomalaisten avioliitoista. Suomalaiset menee nykyään tosi usein naimisiin eri maista Suomeen muuttaneiden kanssa. Ai, ai niin, tämä on kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä? Niin, Mutta mä en totta. tiedä tästä. Siinä artikkelissa oli tilastoja, että viimeisen 10 vuoden aikana on monikulttuuriset avioliitot yleistyneet tosi paljon. Mitä sä ajattelet siitä? No,
No ainakin se kulttuurin vaihto. Katsotaan, miten se vaikuttaa tulevaisuuteen. Ei mitään Niin, ajatuksia. voi olla. Ehkä munkin pitäisi lähteä etsimään sitä oikeaa jostain ihan muualta kuin Suomesta. Onko ehdotuksia, mihin lähtisin? No ei ole. Sun pitää etsiä se mistä omasta maasta. Hyvä Tuossa ei idea. tule mitään. Taidan seuraavassa palaverissa varata heti lentoliput. No, vitsi Aha. vitsi. Vitsi, vitsi. Moi, Mut nyt moi. pitää lähteä töihin. Mukavaa päivää! Kiitti samoin. Joo, sehän meni hienosti, jos oli ensimmäinen dialogi. Joo. Miltä se tuntui tehdä tätä? No aika hauska, kyllä. Se Joo. puhuminen robotin kanssa. Joo, ja sitten kun hän ei odota, jos sulla on vielä Kyllä. asiaa, niin hän vaan jatkaa siinä. Ja se on ehkä sellainen, mitä sitten kielitestissä voi olla, että sä et vaan kuule sitä, kun sä et huomaa lopettaa tarpeeksi aikaisin, niin se vaan täytyy sitten stopata se oma puhuminen, että sä kuulet sen seuraavan. Joo, se ei ole normaali puhetilanne ollenkaan. Mutta hyvin sä selvisit ja tässä ehkä tässä joskus tulee tällainen tilanne, että sun ehdotus oli, että no mene Suomeen, niin kyllähän Suomessakin voi ostaa lentolipun ja lentää Rovaniemelle tai johonkin toiseen paikkaan, niin ei tarvitse hämmästyä tai mennä paniikkiin siitä, että no niin, nyt mä vastasinkin jotain erilaista, koska et sä voi tietää, mitä sieltä tulee seuraavassa repliikissä. Joo, mutta hyvin, todella hyvin ymmärsit, mitä hän puhui. Ja mitä sä sanoit tässä lopetuksessa? Kiitti. Samoin. Se on ehkä vähän lyhyt. Kiitti samoin 2 sekuntia, jos sulla on 10 sekuntia aikaa. No, mahdollinen se on jo lähtenyt pois. Niin. Mutta tämä on semmoinen aika tavallinen, että koska tässä on annettu teille tietty aika, niin on hyvä yrittää puhua se koko aika. Et siinä voisi sanoa, että oikein hyvää päivän jatkoa sulle tai nähdäänkö huomenna kahvilassa tai mennäänkö yhdessä syömään illalla tai jotakin sä voit ehdottaa siinä, koska siinä on aikaa 10 sekuntia Olen vielä. tottunut, että toissa kaikki keskustelut lopettavat ihan nopeasti. Joo. Joo, se on se realismi, mutta siellä sulla ei ole 10 sekuntia puheaika. Eli se Kyllä, on niin kuin, ei ole. joo, mutta se on ihan juuri näin todellisuudessa. Hyvä, mutta hei, kiitos kaikille puhujille tänään. Ja joko teitä alkaa jännittää, lähestyykö teillä testi Kiitos. jo pikkuhiljaa? Kiitos. Kiitos Kiitos, paljon. kiitos paljon kaikille. Hyvää Nähdään viikonloppua. oikein hyvää viikonloppua. Nähdään. Samoin. Nähdään. Moi moi. Hei, moikka.